Mä en tiedä miksi tää pätkäs tohon yhtään kohtaa, niin nyt tää jatkuu. Ja nyt tää oli mennyt kauan nyt. Nyt on mennyt kauan. Nyt on mennyt kauan ja nää voitiin juu. Niin. No. Tämä suihkus. Nyt se on oikeesti tuossa. Noin. Mä nyt mene tonne kauppaan. Ja nyt tää loppuu. Heippa! Ja ensi viikon tahtaan tulee taas uusi video. Heippa! Olette ihania, seuratkaa tätä. Heippa!